Hei vaan kaikki ja tervetuloa ohjevideon pariin. Tänään mä näytän teille, miten virkataan tällainen kestovanulappu. Mä oon käyttänyt tähän malliesimerkkiin 2 eri väristä lankaa, mutta totta kai voi tehdä vaan yhdestä langasta. Jos teette kaksinkertaisella langalla, sitten tulee vähän paksumpi, vähän jämäkämpi, mutta se on sitten makkukysymys, miten paljon siitä tykkää. Ja lankaa valitessa kannattaa myös ottaa se huomioon, käyttääkö yksinkertaista vai kaksinkertaista lankaa, koska tässä on nyt 2 eri merkkistä. Niin tämä keltainen on vähän paksumpaa kuin tämä valkoinen. Eli jos mulla olisi vaikka 2 tämmöistä paksua lankaa, niin siitä tulisi jo tosi paksu pesulappu. Kun taas sitten kaksinkertainen tätä ohutta, niin ei ole niin hirveän merkittävä ero sitten. Näistä yhdistämällä saa aika hyvän lopputuloksen. Ja se näyttää kivan eläväiseltä, kun on vähän eri paksuisia ne värit siellä pesulapun seassa. No niin, eiköhän lähdetä virkkaamaan.